Moikka kaikille ja tervetuloa mun uuteen videoon. Tähän alkuun taas, että mä oon pahoillani tästä mun epäaktiivisuudesta täällä tuben puolella. Mulla ei mä oon tosi huono keksiä mitään videoideoita. Ja sitten myös semmonen juttu tästä, että mun toi edellinen video, niin sehän tuli tossa kuukausi takaperin. Ja tän kuukauden ajan, vähän reilu, niin mulla on ollut työn alla lyhäri. Mä meinasin tehdä semmosen lyhärin teille tänne tubeen, mutta siinä on ollut semmonen pieni mutka matkassa, kun motivaation puute. Etenkin tässä nyt viime aikoina, niin mitä enemmän mä oon ajatellut sitä lyhäriä ja sen kuvaamista ja että mun pitäisi jatkaa sitä näin, niin sitä enemmän musta on tuntunut, että mä haluan tyyliin lopettaa koko tuben tekemisen. Eli joo, lyhäriä ei nyt ole tulossa. Ja yksi asia, mistä mä oon aika iloinen nyt, että mä lopetin ton lyhärin kuvaamisen, niin on se, että mun reppu. Täällä on siis näitä tavaroita, mitä paitsi toi satula ei kuulu tuohon, mutta nää kamat. Niin ne on niitä, mitä mä oon käyttänyt siinä lyhärissä ja ne on ollut tän viimeisen kuukauden nyt tässä mun repussa. Koska mä en jaksa sit taas koko ajan rampata jossain kaapilla vaihtamassa, että mä saan vaihdettua vaatteita tai varusteita. Niin mä sitten lappasin tänne jotain kyytiin. Ja kuten varmaan näette, niin tässä ei kauheasti ole muulle tavaralle tilaa, niin se on vähän hankaloittanut tota elämää. Katsotaan, jos nyt helpottuisi, kun saadaan noi pois tuolta. Mutta nyt voitais mennä ihan itse tämän videon aiheeseen. Mä ajattelin kuvata teille tänään tämmösen My Day-tyyppisen videon. Mä en tiedä, onko tää millään tavalla kiinnostava aihe, ainakaan multa. Tää sisältö voi muutenkin olla vähän tylsä, koska mun päivät, ne näyttää yleensä aika samalta. Ne on aika lailla vaan koulutusta, eikä kauhean paljon sitäkään. Et sit saattaa kyllä olla jotain afkailua ja tämmöstä, mutta ehkä mä en nyt kuitenkaan pistä teitä kattoo 10 minuuttia, kun mä afkaan täällä. Eli tosiaan en tiedä myöskään, kuin pitkä video tässä tulee. Ihan kiva, jos ei kauhean pitkä, niin vähemmän editoitavaa. Mutta never know. Ehkä tässä on nyt ihan tarpeeksi sitä alkuhöpöttelyä, niin lähdetään kattoo vaan, miten mä vietän mun päivät. Oikeastaan mä oon jo vähän koulutellut tänään. Mä teen mun IG:tä varten yhden uuden askun, mutta muuten mä oon aika alkuvaiheessa, koska kellohan on nyt 2 about päivällä, ei yöllä. Okei, joo, varmaan huomaat, että mä kuvaan taas OBS-studiolla, niin tää on taas vähän tämmönen jokseenkin lagaava, mutta joo, täytyy katsoa, mun pitää varmaan siirtää tohon näyttötallenteeseen, tai siis siirtyä. Mut aloitetaan menemällä tonne Pintan rantaan. Nimittäin meidän pitäisi tehdä ne dailit sieltä. Lähinnä nyt sen takia, että mä saan siitä ihme taulusta, mikä on siellä, niin että mä saan sieltä ne palkinnot. Mä kyllä tiedän, mä varmaan tuu ikinä käyttää sitä lippistäkään, mutta tuolla sanokaa mitä sanotte, mutta siis mun mielestä täällä ihme polettikaupassa on tänä vuonna aika huonot nää, mitä täällä myydään. Mä oon ostanut täältä noi suitset, sitten sen paidan, sitten tän paidan, nää housut. Sitten oli tähän settiin, tähän ylempään settiin kuuluvat ne semmoset sandaalit. Ja sit mä ajattelin vielä, että mä ostan tän satulan. Mut siinä sitten varmaan onkin
Mä miettisin kanssa näitä suitsia, mutta sit mä ajattelin, että ei mun oo kuitenkaan mitään satulaa sit, mikä matchois niihin, niin en mä sit viittinyt. Mennääs näihin D-läihin nyt. Ja mä oon kuulkaas, mä oon niin ahkera, tai siis, eli toi on ehkä vähän väärä sana tähän kohtaan. Mä oon niin fiksu ja säästän aikaa, että mä teen nää kaikki samaan aikaan. Että silleen, koska, tiedättekö, joo kiitos. Mä voin niinku, mä otin noin kaikki 3 tuolta, koska ne on sen saman ihmisen, niin ei oo mitään järkeä ottaa nyt yksi kerrallaan. Sitten mä otan tämän kalastuksen, koska sitten kun mä kalastan, niin mä en tiedä, mutta mikä on tämä uusi kalastus? Mä en niinku pysty käsittämään. Ja siis onks tää vaan tää, vai onks ne niinku oikeesti muuttanut niinku kaikki kalastukset tämmöisiksi? Ja jos on, niin Herra Jumala, kiitos, että mä oon tehnyt kalastukset jo, koska en mä tiedä, siis onhan tää tietyllä tapaa helpompi, kun sun ei tarvitse katsoa tota rinkulaa, koska se on siinä oikeassa kohdassa. Mut jotenkin mä tykkäisin enemmän siitä vanhasta. Mut jatketaan. Ja sitten, kun täällä on näitä roskia ympäriinsä, niin mä voin vaan kiertää näitä ja kerätä. Nyt sit jos tuolta taustalta kuuluu jotain, niin meidän koira näkee jotain unia. Et pahoittelut siitä. Joo. Mä en edes itse asiassa tiedä, mitä mä selitän tässä nyt, niinku, mut mä vaan jäppään. Mut tää on jotenkin niinku, musta tuntuu, että mun on aina tosi vaikea keksiä niinku puhuttavaa videoilla. Niin nyt mä sitten puhun tämmöstä tässä näin. Niin tästä taulusta. Mä haluan nää. Mä en siis, onks tää niinku joku seinä vai mikä tää on? Niinku siihen talliin. Ja sit mä en oikein tiedä tästä ravusta. Et kyllä mä sen nyt aion hankkia, mut mä en niinku tiedä, et tykkääks mä siitä vai en. Mut joo, sit tässä on tää joku hainruokinta. Kiitos. Oikeesti, SSO pilaa kaiken. Siis onhan toi hai nyt niinku, en mä sano, siis onhan se nyt silleen ihan hienoja tolleen. Mä tykkään, noi silmät on söpöt, mut niinku vanha hai. Se on vaan se paras hai. Just mä vihaan tätä tehtävää. Mä en siis niinku, mä oon kyllä aina saanut tän niinku ekalla läpi ihan, että kyllä mä oon silleen niinku. Mä koitan nyt miettiä, että mitä siitä puuttuu? Radio, jota on helppo. Okei, hyvä. I'm ready! Something else. Radio. Yes. Okei, mutta mihin mä jäin? Mä unohdin jo kaiken. Oikeesti. Joo, mutta siis. Niin, SSO pilaa kaiken, koska siis kaikki, kyllä mä en uskoisin nyt kun on nää rantabileet, niin kaikki on huomannut. Niin toi ponilautta, siis mitä tapahtuu? Toi ei edes näytä, siis toi ei enää edes näytä SSOlta, toi näyttää jotain, mä en tiedä. Tekis mieleen se näytä joltain Simsilta, mut tulee tosta jotenkin vähän semmoset Sims-vibat. Mä en oo ikinä siis pelannut Simsia. Älkää nyt niinkö suuttuko mulle, mut siitä tulee vaan jotenkin semmoset vibat. Joo, sitten kerätään roskia. Mun on pakko siirtyä siihen. No niin, valmis. Mut siis mun on pakko siirtyä siihen näyttötallenteeseen, koska tää lagaa niin paljon, että ei herra jumala. Tää näyttää siltä, että tää peli kaatuu ihan just. Ei se ehkä toivottavasti, se on vaan jostain syystä, mä en tiedä mikä siinä on, mutta toi OBS Studio, niin aina kun mulla on siellä kuvaus päällä, niin tää lagaa tosi paljon. Voitko mennä kovempaa? Hello Tim! Tosiaan nää mä teen joka päivä, nää dailit täältä. Tai no siis silloin kun mua huvittaa. Mä en tiedä jaksaaks ketään katsoa tämmöstä, kun mä
pyörin täällä samalla alueella ja koitan jäpätä vaan epätoivoisesti jotain, mutta mitä nyt tapahtuu? Mä sain tuon murtamaan. Mut mä koitan tässä sitten jossain vaiheessa keksiä teille jonkun kiitti. Nythän on sulla. Mut joo, niin mä koitan keksiä niinku uusia videoideoita. Tai sillä mä miettisin, että koska mulla on ihan järkyttävästi koulutettavaa tällä hetkellä. Oikeesti mulla on varmaan 30 hevosta koulutettavana. Mä ajattelin, että mä olisin kuvannut uuden osan siihen koulutuskarkeloihin, olikohan se? Mut sit mä ajattelin, että se on varmaan vähän tyhmä, koska just mä niinku tein ja sitten heti seuraava video ois taas niinku tai niinku, että ois kakkososa siihen samaan sarjaan. Tai silleen, niin sit mä ajattelin, että ei, nyt pitää keksiä jotain muuta. Hei, tosta tulikin mieleen tosta, että mulla on paljon koulutettavaa. Niin mun on nyt pakko esitellä teille. Elikkä siis mä laitoin pari päivää sitten SSOlle 4. kertaa mun mielestä viestiä, että joo, että mä oon kuullut, että myydyt hevoset vois saada takaisin, joten oisko niinku mahdollista, että mä voisin saada ne. Ja no joo, tää on siis, se on vähän silleen hankala homma, koska tässä mulla on siis 2 käyttäjää, niin mulla on siinä toisessa, eli mun tavallaan altilla, niin siinä on mun sähköposti. Ja tällä käyttäjällä ei ole mun sähköpostia, joten mä en niinku pääse näkemään, jos SSO vastaa mulle jotain. Niistä mä aina vaan pistin, että joo, että mä oon kysynyt tätä jo aikaisemmin ja kysyn nyt taas, kun ette te ikinä tai en ikinä saanut vastausta. Oikein mä tiedän oikeesti, että vastaisiko ne mulle joskus jotain, mutta en mä usko. Niin laitoin nyt sitten ja seuraavana päivänä mä tulin normaalisti peliin. Ja sitten mä tykkään aina mennä täällä laitumella näitä pitkin. Niin mä tulin tähän. Ja sit mä näin, että Herran Jumala, sit kun nää hevoset siis latautui tänne joskus. Mä näin, että Herran Jumala, mulla on tää täällä. Sitten mä olin sitä, että ne oikeesti antoi ne mulle takaisin. Sitten mun oli pakko äkkiä scrollata näitä läpi, katsoa silleen kaikki. Loppujen lopuksihan mä olin myynyt 8 hevosta. Ja tällä hetkellä mulla on niistä 5 jäljellä. Tai silleen, koska mullahan oli, mä ostin joskus kampoksen, sitten sen semmosen sen kirjavan pullaponin, missäköhän se on. Onks S vai R ennen? Niin tän mä oon kans ostanut ja sitten tän. Ja kampoksen ja ton pullaponinhan mä ostin sitten varmaan vuosi sitten jo, reilukin ehkä, niin takaisin. Ja sitten tän mä ostin nyt silloin, kun nää oli viimeistä kertaa myynnissä. Ja silloin mä laitoin just kans SSOlle viestiä, että hei, et voisinko saada ne takaisin, että kun mä oon myynyt ton ja ne on poistumassa, niin sit mun ei tarvitsisi ostaa sitä enää. Mutta koska mä en silloinkaan saanut mitään vastausta, niin mä en tiennyt, että tuuks mä ikinä saamaan niitä takaisin. Ja mä halusin ton kuitenkin, niin sitten menin ostamaan sen. Eikä se nyt silleen, se oli vaan 200 SC, mutta noi kaikki kuitenkin on semmonen vajaa 2 tonnia yhteensä. Niin oisin mä nyt sen verran kuitenkin säästänyt. Tai no oikeastaan voinut ostaa jotain muita hevosia sillä hinnalla. Niin vähän silleen ärsyttää, mut joo. Ja sitten tosiaan mä nyt myin ne kaikki, mitkä mä olin jo myynyt. Siis noin 3, mitä mulla oli sit niinku 2. Niin koska ensinnäkin mun olisi pitänyt vaihtaa niiden kaikkien nimet, koska ne oli ihan järkyttävän oudot, koska mä oon ehkä 9-vuotiaana ne ostanut. Joo. Ja sitten kans se, että mä en jaksanut kouluttaa niitä enää uudestaan. Ja sit tietty, koska en mä tee 2 samanlaisen hevosella niinku yhtään mitään.
Et tietysti nyt ainut ehkä vaan, niin mähän en tuu ikinä omistaa kaikkia hevosia, mitkä mä oon niin kun ostanut. Niin se on ehkä vähän silleen, mut se nyt on loppujen lopuksi ehkä pieni miinus. Mut joo, nytten te saatte esittelen. Tossa oli ihan tarpeeksi jäppäistä taas, toi oli ihan turhaa. Mä varmaan leikkaan ne pois, no en oikeesti, mutta joo. Niin, tosiaan tää Pullaponi tuli takaisin. Sitten tosiaan tää Klyde tuli takaisin. Ja siis mä ostin tän joskus, mä tykkäsin tästä. Sitten mä rupesin niinku miettimään, että toi on ihan järkyttävää rumaa ja kaikkea niinku, en mä tykännyt sitä enää. Ja sit mä myin sen. Ja sitten ehkä puoli vuotta sitten jotain, niin aina kun mä kävin kattoo jotain, kiertelee jotain hevosia, sit kun mä tulin sinne Klydeen luo, niin sit mä tajusin, että no, että toi ihan ihana. Ja oikeesti nyt kun se on tossa tallista, niin se on ihan älyttömän ihana. Tai söpö. Mut joo, sen mä sain. Sitten täällä on joku tämmönen Luna Tornado. Niin täytyy sanoa, että mä ymmärrän tän kohdalla, miksi mä oon myynyt sen. Et joo. No mutta, hän nyt palautui mun tallin kuitenkin. Sitten tässä oikeesti. Näitä kahta. Mulla oli niin kova ikävä, että mä en pysty edes niinku kertomaan. Siis nämä. Tämä Chingopony ja sitten tää joku Ranskan puokki tai 1,5 niin. Siis oikeesti. Mua silleen vähän ärsyttää, koska tai siis oishan se kivempaa, jos mä olisin myynyt enemmän jotain niinku, että jos mä olisin joskus ostanut jotain 1 tai 1,5 jotain, mitä mä nykyään haluaisin, mut mä en vaan tajunnut ostaa ennen kuin ne poistu. Mut kun tääkin on vähän silleen tylsä, kun se on kuitenkin tossa niinku Jorvikin Ponin modelissa, mut se on vaan niinku periaatteessa se on niinku eri rotu ja sit siinä on vaan toi eri väri. Et koska mä tuun ostaa niitä poneja aika paljon, ne on vika 1 rotu, mikä on jäljellä, ja mä omistan tällä hetkellä oikeastaan 4 1 hevosta, kun mulla on toi Arabi, sitten on se no en mä nyt jaksa näyttää, ei ketään kiinnosta kuitenkaan, mut joo. Niin 4, ja sit mulla tulee niitä poneja vaikka kuinka paljon, niin mä haluaisin ehkä jotain muutakin 1 hevosia kuin niitä poneja. Ne nyt on valitettavasti ainoat, mitkä on jäljellä, koska mä en aikaisemmin ostanut. Ja ei täällä vissiin muuta ollutkaan enää, mitä mä sain takaisin. Mun pitäisi etsiä tohon ne hannat takaisin, mutta mä en jaksa. No mutta joo, eiköhän me palailla tähän videon aiheeseen takaisin. Tässä tuli nyt niin paljon turhaa jäppäilyä ja turhia minuutteja, että kaikki tylsistyy, sekä minä että katsojat. Oikeesti mä en tiedä mikä mua nyt vaivaa. Musta ainakin tuntuu, että en mä oo väsynyt, eikä mitään, mut mä silti vaan selitän jotain ihan outoa. Ehkä se on vaan niin kiva päästä pitkästä aikaa taas kuvaamaan videota. Mä haluaisin tiettäkö joskus kuvata niinku, no ei mulla oo mitään näissä sokavereita, mut niinku siis tyylin klubin kaa ois kiva tehdä joskus jotain niinku, tai klubilaisten kaa jotain videota. Mä tiedän, tyyliin jotain champpailuvideoa tai jotain. Mä oon TikTokkiin joskus tehnyt semmosen champpailukoosteen. Tai champpikoosteen, oikeastaan siinä oli vain 1 champpi. Mut joo, mun piti tehdä niitä joskus lisää, mut sit en mä ikinä tehnyt. Tai silleen, koska jotenkin, no meillä on kyllä yllättävän usein niin kuin champpailu-tapahtuma, mut jotenkin se kuvaaminen aina vaan jää. Ja sit siinä on kuitenkin aina se, että pitäisi editoida ja kaikkea, ja ihan kun mä jaksaisin oikeesti. Mä muuten tajusin, no on siitä jo aikaa, mutta kuitenkin, niin vasta jossain tässä tyyliin sen jälkeen vasta, niin kun se koulutuskarkelat oli tullut ulos, että kun mä pistän niihin videoihin sen, että niinku tehty lapsille, niin niissä ei kommentteja käytössä niissä videoissa.
Niin sori nyt jos joku ois halunnut kommentoida mun videoon jotain, mutta ei sitten pysty, niin mä tästä lähtien ehkä koitan muistaa laittaa, että ei lapsille. Tähän nyt välillä pääsee rumia sanoja, mutta mun mielestä miksei tämmöset SSO-videot ois niinku silleen, en mä tiedä, eiks niitä oo periaatteessa lapsille? Tai en mä tiedä, riippuu mikä luokitellaan lapseksi. Onko se yli 1-5-vuotias? Vai onko se 1-18-vuotias? Tai 17 ehkä. 18-vuotias on aikuinen, niin silloin voi varmaan olla 1-18. Jääp. Tässä oli joku muu tommonen juttu, mistä mun piti sanoa. Arvatkaa, unohdinko? Totta kai. Niin, hei, joo. Eli. Jos joku tietää jotain hyvin ilmaisia editointisovelluksia, kommentoikaa tonne alas, koska mä editoin mun videot CapCutilla. Mä en tiedä mitä se pitäisi sanoa, mä en muista, onko mä sanonut se joskus aikaisemmin. Mut sillä mä editoin. Se ei oo mikään ihan paras. Kyllä sillä nyt saa tämmöset, kun ei mitään ihmeellisyyksiä tee, niin kyllä sillä niin silleen saa hyvin. Mut joo, se on ehkä enemmän semmonen, en mä tiedä. Onko se vähän enemmän semmonen niinku edittien tekemiseen tarkoitettu sovellus tai silleen niinku, että ilmaisia editointisovelluksia, jossa ei mielellään tuu vesileimaa. Saa ehdotella kommentteihin. Anteeksi. Miksi tohon tulee toi? Mut siis. Annoiks te mun väärän dickpicsen? Tää ei oo se, minkä mä luulin saavani. No, ihan sama. Toi on oikeesti. Toi on legit kivempi kuin se, mikä siitä ois pitänyt saada. Mä en sit tiedä, onks tässä bugi vai onks se oikeesti tommonen, mut se oli siinä kuvassa vai erilainen. Sen kyllä pitäis olla, mut en mä tiedä. No niin, mä ajattelin, että tähän loppuun mä voisin vielä vähän valittaa ja kuollata hevosia. Anteeksi. Eiku, niin tässä on jo. Joo. Tässä on jo tehty niillä Jorvik Mountain Horseille tilaa. Ja siis, mä en tiedä. Mä luulisin, että aika moni on nähnyt jo spoilerin tulevasta basaarista. Elikkä sinne on tulossa Mustangit, Tennessee-valkkerit. Onko se Tennessee, joo. Joo, ja Quarterit. Ja mua ärsyttää. Mulla on ton verran SC:tä. Ja oikeesti siis Mustangit. Mä rakastan Mustangeja. Täällä on niin paljon näitä värejä. Tai no siis niin paljon. Täällä on tää. No tää. Ja tää, mitkä mä halusin. Mut niistä etenkin nää 3. Ja mua ärsyttää. Mä haluan nää niin kovin. Mutta kun ne maksaa siinä basaarissa jotain, mitä se oli, jotain 539 vai? Niin joo. Täällä rahamäärällä ei kauheasti ostella sitä enää niinku muuta. No sit täällä on nää Tenet. Mä silleen niinku, en mä tiedä, nää on mun mielestä jotenkin unohdettu rotu. Tai silleen en mä näe näitä enää kellään. Vaikka nää on ihan superkivoja ja nää on ihania värejä. Oikeesti tääkin, oh my god. Tää. Onko toi näyttää kyllä ihan sit, tai aika paljon siltä Morganilta, mutta kuitenkin. Tää. Ja no tää mulla on. Mut niin mä haluaisin näitäkin. Varmaan kaikki noin.
Ja sitten kuartterit, niistäkin mä haluaisin aika paljon niitä värejä. Mutta tosiaan mä oon päättänyt, että mä en niitä osta, koska mä en silleen niinku... Kyllä mä nyt ihan tykkään niistä, mutta ei ne todellakaan ole mitään mun niinku lemppareita. Ei todellakaan. Mut niin, siellä on tosi paljon niitä värejä, mitä mä haluan. Niin mä oon päättänyt, että sitten kun ne tulee basaariin, niin sit mä ostelen niinku sieltä niitä. Mutta sillä normihinnalla mä en osta niitä, koska ne on niin kalliita. Joo. Niin, mä nyt vähän mietiskelin, että jos mä ostaisin niinku kaikki yhden. Tai sit mä ostaisin... No Mustangin mä tuun ainakin ostamaan, mä tiedän sen nyt jo. Mut sitten, että ostaks mä 2 Mustangia, vai ostaks mä yhden Mustangin, yhden Tenen, yhden Mustangin, yhden Quarterin. Mitä mä niinku... Mä en tiedä, koska sit taas jos mä ostan kaikki yhden, niin siinä menee about 1500. Mulla jää 2400 about. Vähän allekin, kyllä itse asiassa. Niin joo. Mä en tiedä enää. Mut sit mä koitan miettiä, sittenkin kun tulee ne Jorvik Mountain Horsesit. Mä haluaisin tietää, miltä ne näyttää. Onks ne kivoja? Haluuks mä ostaa niitä? Mulla ei oo yhtään muuliikaan. Mä rakastan muuleja. Mulla ei oo yhtään kriollaa. Mulla ei oo yhtään niitä Amerikan ratsuhevosia. Onks ne ratsuhevosia? Ne Saddlebred. Ne. Mulla ei yhtään niitäkään. Niitäkin mä oon vähän oottanut, että ne tulis basaariin. Että mä voisin sieltä ostaa niitä. Mut ei sitten. Mä oon kohta solmussa, koska siis mä ostin just tyyliin kuukausi sit 10 koon. Nyt mulla on taas ton verran ja mä ajattelin, että joo, se riittää, että mä saan korkeintaan kerran tänä vuonna ostaa 10 koon. Muuten pitää sit säästää. En mä saa ikinä mitään. Oikeesti. Miksei SS niinku, jos mä koulutan kartan läpi, niin voisiks mä saada tonnin SC:tä? Enkä. No mut joo, tää meni nyt taas tämmöiseksi jäppäämiseksi. Jäp. Oikeesti apua. No niin, tässä nyt oli oikeastaan nää, mitä mä tänään tein. Ja tän lisäksi tosiaan sitten siellä Valessa vähän touhusin. Tää oli nyt my day, mut tää oli myös aika lailla tämmönen mun päivän rutiini SSOssa. Et en mä oikein muuta tee, kun koulutan ja kiertelen Afkaan. Jotain tämmöstä turhaa. Et joo, tää meni aika jäppäilyksi tää video nyt, mutta toivottavasti se ei haittaa ketään. Ja no, tietty jos teillä on jotain videoita, mitä te haluaisitte nähdä, jotain ideoita, niin laittakaa vaan tulemaan joko tohon tän videon kommentteihin, tai sitten voi tulla laittaa mulle vaikka IG-diressä viestiä tai jotain. Menkää seuraa mua IG:ssä. On mun biossa. Ei linkattuna, mutta se lukee siellä. Onks toi edes bio? Mä tiedän. Joo. Se oli tämmönen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte ja ei mulla varmaan muuta höpöteltävää tähän loppuun enää oo, joten se olisi sit seuraavaan kertaan ja siihen asti moikka!